on Thursday. I'd like you to be a pallbearer, if we can go. Nuori perhe lähtee matkalle uhmaten huonoa säätä. How could I let this happen? How could I be so stupid? You're not stupid, you're stubborn. Kukaan ei tiedä heidän sijaintiaan. Piinallisten päivien odotus repii omaisia. They were last seen leaving Castro Valley, California, driving a red 1988 Dodge Dakota pickup truck with a black camper shell. I'll cover the opening with a garment bag. Tositapahtumiin perustuva elokuva perheen kamppailusta eloon jäämisestä. Lumen saartamat. Kakkosella tiistaina. Ei. Oi. Lauantaina heitetään kaikki peliin, kun maaseudulla lomaileva rikostutkija joutuu etsimään murhaajaa elokuvaa tekevän filmiryhmän joukosta. Mutta epäiltyjä on enemmän kuin johtolankoja, eikä syyllinen kaihda uusiakaan murhia. Matti Kassilan ohjaama Rikosjännäri, kaikki pelissä, lauantain 10-leffana Kakkosella.